Ja se on morjesta. Niin kuin tuossa eilen sanoin, niin nyt jatketaan tästä suoraan, eli vauhdista pätkästään poikki ja mennään uuteen videoon ja meillä on vielä tommonen 440 kilometriä tai 430 kilometriä jäljellä. Se menee noin 18 minuuttia ton navigaattorin mukaan, siis oikeassa elämässä, ja pelin aikaa 5,5 tuntia. Mutta meillä on tossa toi lepotauko tulos ihan just, joten me joudutaan sen nyt pitämään jossain. Mä en tiedä vielä missä. Ja koska mä en nyt tässä ole missään välissä tätä peliä sammuttanut, vaan näitä videoita tehnyt tässä putkeen, niin edelleen mulla on nämä samat pätkimisongelmat ja edelleen mulla on aivan äärettömän kovaääniset moottoripyörät. Ja sitten suoraan eteenpäin. Joten suoraan eteenpäin. Pahoittelut niistä. Joo, kun meinaa mennä pitkäksi. Aika lailla päästään painelemaan nyt noista moottoriteistä, ja vaikka on tällainen iltaruuhka nyt tullut, niin ei paljon paina, kun kolmea kaistaa voidaan mennä, ja menen ehkä vähän, mä en tiedä saisiko isolla autolla vetää täällä ulommalla kaistalla, mutta sitten tulee tunneli, taas ikkuna auki. Oikein päässyt moottori veto päällä menemään, niin ei oikein kuultu moottorijyrinöitä. Täällä on edelleen 70 rajoitus. Ajat ylinopeutta. Tiedän, että mä ajan ylinopeutta, mutta kun mun mielestä ei nyt ole kauheasti syytä tälle 70 rajoitukselle, niin 70 jatkuu. Mä kai sit täytyy vaan hidastaa. Ajat ylinopeutta. No eipä nyt olisi paljon enää tossa vaiheessa kannattanut hidastella. Ja tosissaan mulla on nyt tää sisusta keltainen, ja niin mä en tiedä miksi. Aja suoraan eteenpäin. Joku on, mä en olisi mitään skinee tai mitään latailu, aja suoraan eteen. Mä en tiedä mikä sen nyt muutti. Ilmeisestikin joku kokonaan toinen rekka. Tai sitten on joku vanha modi Steamin workshopista päivittynyt, mikä sitten aiheuttaa tän. Tuolla tulisi ton seuraavan kaupungin. Pysy vasemmalla. Jälkeen ja sitten aja suoraan eteenpäin. Huoltoasema, niin mä luulen, että mennään sinne pitää toi lepotauko tossa ja pysähdytään siihen sen verran, että saadaan toi minimilepoaika pidetty. Mullahan on siihen modi, mikä muuttaa sen niin, että noi lepotauot mulla kestää vaan 4 tuntia kerrallaan ja niitä voi 3 pitää putkeen, eli maksimissaan 12 tuntia. Sitten pysy lepotaukoon. Ja sitten aja suoraan eteenpäin. Jatkuuko tää kolmena kaistana vai miten nämä meni? Aja suoraan eteenpäin. Ei jatku. Tämä on pakko mennä tonne. Tossa tulee toi huoltoasema, joten vedetään sinne. Karavaanari meinaa jäädä vähän jalkoihin nyt. Elikkä tässä. Täältä parkkipaikalle.
kutaa se nelisen tuntia. Eipä kyllä sää ainakaan paremmaksi muuttunut. Pimeämmäksi kylläkin. Ajat ylinopeutta. Siis nyt tää pätkii niin paljon, että toi on noin välillä niinku vaikeeta ohjata tota autoa. Näs tonne. Siellä on vaan vanhentunutta modia esiin. Se nyt on hyväksyttävää, että ne täytyy käydä sieltä sitten poistelemassa, kun selvii vaan, että mikä niistä. Toki on vähän silleen, että mulla on tässä niin paljon noita karttamodeja, että tää kestää aivan julmetun kauan ladata tää peli, niin mun on pakko tommonenkin juttu selvittää silleen, että mä pistän ne samat niinku skinit ja autot ja kärryt johonkin toiseen tallennukseen, missä on karttamodeja vähemmän, mikä lataa sekunneissa. Niin sit sieltä lähtee yksitellen sitä poistamaan, mutta siinä menee silti kyllä useampi tunti, kun sitä lähtee selvittelemään, niin ei ole kyllä oikein motivaatiota moiseen sitten ollut. Katsotaan sit säs tuon nyt sen verran, että on mulla noin oikeet ruksit tuolla, niin oho. Niin saadaan valokiilat oikeeksi. Tuolla tulossa käännös. Aika hyvin muuten näkyy. Nyt ei enää rekkaa tossa edellä ollenkaan, mut pitkillä valoisilla sieltä näkyy. Täällä on ainakin yöt pimeät. Se on todella jees. Mitään pitkiä valoja kyllä pysty käyttämään ollenkaan taas. Siinä menee paikallinen poliisi. Ei kannata ihan hirveästä ja ylinopeutta. Onneksi on toi rajoitin tossa, niin ei pysty edes. Jaha, sä tulit sieltä eteen sitten. Miksi edes tuli? Eihän siellä ole ketään tuolla kaistalla. Se kaista loppuu. Kyllä nimenomaan oikealla. Tänne. Ei, mitä? Se loppuisi oikeastikin. Tulee täällä vasta sitten kääntyvien kaista. En täällä näe mitään. Ajan liittymästä oikealle. On kyllä hämärä hommia, kun ei nähdä mitään. Wow, se olikin käännös, mitä navigaattori ei taas tunnista ollenkaan. Ja taas tämmönen ihmeellinen 85 kilsaa tunnissa rajoitus. Nää on outoja. Tuskin ne Turkissa millään maileilla ajelee.
Ei paljon kyllä mitään maisemia tässä nyt katsella. Ei näy Batmani vieläkään. Nyt ei päästäkään sitten ohi laisinkaan. Venäläisrekka jäänyt siihen tukkeeksi. Jumala, tää nykii. Miten tuollainen yksi warning voi tuolla noin paljon saada pelijumiin? Voisiko se olla sittenkin toi tota... En, mutta ei se voi olla noi huoltoasemat ja firmat, koska se herjaa nimenomaan kärryn jostain kärryn niin kuin äänistä, mitä ne aiheuttaa. Et ne on väärässä muodossa ja sit se vaihtaa ne pelin oletus ääniksi ja sit aina silloin se nykäisee, kun se lataa jostain niitä, mutta tää on nyt niinku... karmeita nyt. Se on niin muutama sekunti ja sitten se nykäisee. Pitkät voisi ottaa tietty pois päältä. Tää on nyt kyllä koko matka näköjään täällä Turkissa. Turkissa taas tällaista tota, moottoritie suhailua. Täällä on yllättävän paljon kuitenkin nyt niin kuin, tavallaan ohjelmaa, kun tota, toi liikennettä on noinkin paljon molemmilla kaistoilla. Ja tulee koko ajan niin kuin myös edestäpäin vastaan. Tätähän ei ennen ollut. Et se on nyt jonkun liikennemodin myötä muuttunut todella paljon parempaan, että täällä tulee myös oikeasti henkilöautoja vastaan. Nyt loppuu onneksi toi sade. Tuolla tätä itse asiassa jo Batmania vähän näkyäkin. Kuitenkaan missään opasteissa edelleenkään mainita sanakaan moisesta paikasta, eikä toikaan kyllä mihin nyt tossa seuraava kaupunki, niin ei sekä kyllä Batmanin näköjään ole. Aika nopeasti nyt väittää tuolla, että 115 kilsaa mentäis 5 minuutissa. Mä vähän kyllä epäilen moista. Ja että tässä nyt pystyy 90 ajelemaan, niin voisi kyllä siinä mielessä ollakin, mutta...
Se on varmaankin tosta, kun käännytään, niin tuon tontien tuolla päässä sitten tuolla, missä näkyy tuo huoltoasema pikkasen tuolla kulmassa, niin varmaan sen jälkeen siinä sitten. Mut mun on kyllä ihan pakko ennen kuin seuraavaa videoa tästä teen, niin ai, täällä on 50. Ajat ylinopeutta. Rajoitus, se taitaa olla myöhästynyt enää. Mun on ihan pakko selvittää toi modiongelma. Ei tätä niinku voi pelata tälleen. Ja sitten käänny oikealle. Plus, että mä haluun todellakin tän keltaisen... Käänny oikealle. Keltaisen värityksen täältä ohjaamosta pois myöskin. Siinä muuten oli nyt tien laidassa 90 nopeusrajoitus ja noin ruudulle tuli 85, eli siinä on varmaan vaan joku virhe. Poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Poistu liittymästä nyt. Pysy oikealla ja sitten käänny oikealle. Käänny oikealle. Eiku trailer, joo, se on se traileri. Voi hitto. Traileri errori. Mä vaan ihmettelen, kun mulla ei oo mitään muuta kuin noi kastin tekemät trailerit niin enää nykyisin, niin mä en jotenkin vaan ymmärrä, että minkä takia se siinä olisi, niin kyllä se on pakko olla jossain skinissä. Ajat ylinopeutta. On kyllä ihmeellisessä nopeusrajoitukset. On 50 ja 70. Poistu liikenneympyrän toisesta liittymästä. Poistu liittymästä nyt. Sieltä saadaan joku rekkakauppia sauki. Tässäkin. Miksi tässä on välissä hitto toi... Ajat ylinopeutta. Niin. Nyt se on taas... Ei mitään järkeä. Volvo-rekkakauppias. Se on vaan tän risteyksen ajan. Ei kyllä päätä eikä häntää. Okei, on noin pitkä matka vielä meidän Batmaniin. Toivottavasti sieltä pääsee sit myös niin kun sinne Etelä-Venäjän suuntaan, koska se olisi muuten typer tulla takas tähän Diyarbakiriin, missä nyt oltiin. Pysy vasemmalla ja sitten käänny vasemmalle. Siinä nyt lukee Batman. Käänny vasemmalle. Ei vaan tältä nykimiseltä näe mitään. Vitsit, mua ärsyttää nyt taas kerran niin paljon toi. Puoli tuntia olisi
aikaa päästä perille. Eiköhän se hoidu sentään. Vajaa pari tuhat kilsaa vielä. Päästään tankillisellakin. Nyt vaan todella toivon, ettei toi logitiedosto mene noista erroreista tukkoon tässä nytte viime metreillä ja kaada tätä peliä. Se pistäisi vähän ärsyttämään lisää vielä. Ja kun toi ei ole niinku mistään tavallaan suorituskyvystä kiinni, vaan se, että kun sinne tulee errori noista modeista ja peli joutuu 1-2 lataamaan jotain muuta, kyllä se niinku... Se voi olla hyvin, että tässä on joku sellainen juttu, että joku skini muuttaa pelin alkuperäisiä niitä SCSn tekemiä kärryjä. Ja sit kun tulee Jatsukätin paketissa semmonen samanlainen kärry vastaan, niin se aiheuttaa tommosen ongelman. Ajat ylinopeutta. Mitä nyt voi olla 50 kauhean kauan? Mutta kun on. Ajat ylinopeutta. Ja mun turilta tulee poliisit vastaan ja taas joku 5 000 sakko, mutta kun... Ei tää nyt voi olla 50 rajoitus tämmöisellä motarin pätkällä. Se on pakko olla joku... Ajat ylinopeutta. Buki vaan, tai jäänyt väärä nopeusrajoitus. Joo, ei täällä kyllä ole muita huoltoasemia kuin näitä TP, Turkish Petrol. Olisiko? Batman, oliko se 500 000 ihmisen toi kaupunki. Ja hetkonen, Seva Logistics, eli toi tuolla. Pysy vasemmalla ja sitten käänny vasemmalle. Ihan just päästään perille. Sit katsotaan vielä, mihin toi... Käänny vasemmalle. Mihin toi auto sitten vedetään parkkiin, mutta täällä on taas joku jättänyt rukkilavat keskelle. Katsotaan... Olet saapunut tossa. Kohteeseen. Kiertäis, päästäisikö me kiertää täältä? Ei nyt ottaa muuten kärry kiinni tohon. Ei ihan ottanut. Sit kierretään täältä. Nyt on kyllä semmonen, että mä menen kyllä tänne ulkonäkymään kattelemaan ihan suosiolla. Koska täällä nyt ei tätä tilaa mitenkään liiemmälti ole. Oho, mulla on hätävilkutkin. Hätävilkutkin mennyt päälle. Ottaa nyt kerta vielä totuttuun tyyliin joku. Tässä on nyt totuttu siihen, että tästä mun pakituksesta ei tule yhtään mitään.
varsinkaan tällä pätkimisellä. Laitetaan nyt vielä kerran koko valokomeus tänne Batmaniin esille, niin siinä on meidän Batman-auto. Taas noin valot pois. Ja koneen sammutetaan auto. Ja näin. Loistavaa! Kierrätysmuovia toimitettu paikasta Damaskos-kohteeseen Batman. Ja me päätetään tää video tähän. Mä etin jonkun tallin tai jotain. Ja mun on pakko ratkaista tää traileri-errori tuolta, jotta pääsee noista pätkimisistä eroon. Ei tätä pysty pelaamaan tuolla pätkimisellä, eikä sitä kyllä kukaan katokaan. Mutta palataan seuraavalla kerralla ja toivottavasti vähän paremmin toimivana. Se on morjesta!